Sitten! Nyt on veren jäljit lähtenyt pois, niin nyt voi jutella. Joo. Make Diamond Dogs the force it deserves to be. Alright. Like any organization, we need good people. And we need to make good use of their talents. Miller asked me to lay that out for you. Mm-hmm. Treenaamista. Uusia tavaroita. Start bringing people in. Use this. It's a Fulton recovery device. Tää on niin hauska. Tää on niin hauska. Fulton. Use it to extract any soldiers or prisoners you want back here. And we'll see if we can't persuade them to join the ranks of Diamond Dogs. Go on. Test it out on the staff here. Anyone you want. First, put them to sleep. You have a tranquilizer. Ah, niin tuo, että miksi Skullface. Justiinsa tää, justiinsa mikä nähtiinkin. Joo, no siihen pystyy vielä sitten main storylinein aikana paremmin etenemään, että mitäs kaikkia siihen vaikuttaa. You there, sleep. Now extract it, out like a light. Now... That won't work on it. Nah, yeah. I've had drug resistance. Training. Joo. Okei. Olikohan muuta? Kyllä muistaakseni oli vielä jotain muuta. Tell me things! Ehkä japani ääninäyttely, en oo ihan varma. Anything else? Tell me things! Tell me things! That won't work on me. Fine. Sinä lähdet nyt. Good. Have fun, mate. You can only bolt and recover someone if they're not resisting. No dead bodies either. They don't make great recruits. The staff member you just extracted will be assigned to the team best suited to his abilities. See for yourself. Open your eye droid. Ah, okei, okay. Kolonnon sekoille. Management from the mother base menu. Se on aina vähän jäänyt mysteeriksi, että kun täysin kuule, so että mitä sanot. Brass Armadin team is in charge of developing all kinds of weapons and items that will support you on missions. Take a look at the development list. Select weapons items under the development heading. Yeah. That's the R&D team's development list. See box. The item called cardboard box. I'm living in a box. Didn't seem much use to me, but Miller was adamant that you'd wanted on the list. The last word in infiltration technology, or so he said. Mm. In any case, we don't have the manpower to develop it just yet. We need more staff on the team. Yeah. Go extract a few more people. No, minäpä otan muutaman kaverin. You can also Fulton extract individuals you've knocked out. Why don't you try knocking someone out with CQC next? Okay. Minä otan CQC. Tulepa pois sieltä reunalta! Teikää hullusti. What the? No. Näyttää ainakin jonkinlainen täysi CQC. Hei sinä! Sinä saat turpaa! What the? Moro! Rennotta! Noi. Mitäpä sinä puhut paljon? Minä tiedän, minä Fultonon kavereita, minä kehitän siinä pikkuhiljaa peissiä. Nyt me pystytään tekemään pahavilaatikko hirviällä porukalla. Onhan se jo korkea aika. Yes. Yes. Development requires funds. Development has finished. Yes. What is? Okay. Please select. You can have the support unit supply you with weapons and items you've developed. Think of it as your own personal delivery service. Se ei oo itse asiassa mun käsittääkseni mahdollista. Pitäisikö mun väistää? En mä väistä, tulee ihan hauska dialogi. Kun pystyy kerta ottamaan niinku tavaroita tilaamaan paikan päälle sinne missä sä oot. Tulee hyvin tarkasti paikan päälle siellä missä sä oot. Se on meni vähän pieleen. Mutta nää pystyy pottaa oman pään päälle. Ne on ihan hauska. Muun muassa oman pään päälle. Staff members you extracted were all placed on the R&D team, but that was Miller's decision. If you think they belong somewhere else, you're free to move them around. Joo, no se aika hyvin toimii, että ne menee automaattisesti niille paikoille. You won't make any GMP or find recruits hanging around here. Board the chopper when you're ready for a mission.
Open your iDroid and select a landing zone to tell it where to pick you up. Or if you're still in the mood for knocking guys on their asses, you can stay around here a while. Give the men some practice. Just come pay me a visit. Marker placed. Ainakin sinut on merkattu minun käsittääkseni. Tai sitten mä voin mennä tällä. Let's practice your CQC. Begin by grabbing it. Yes. Ei, se anna mun tilata lisää. Well fuck. Ei sitten. Tuleeko sieltä porukka? Tullehan sieltä porukka. Noniin. Hop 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 hop. Vauhtia. Possilla koko päivän aikaa pitää ruveta muutakin hommia hoitaa. No eihän mitä. Oota! Joo. Ei hold! Aa. Sä haluaisit, että mä teen tämä. Interrogate him, knock him out, kill him. Scratch that last one. Good. Go on and extract him. Joo. Lähtee sitten noin. Sitten pitääkö mun combo? One bow combo opetella. Strike an adversary repeatedly to knock him out. Extraction arrived at mother base. Koetaan saada one bow combo kolme. Ei se anna, okei. Fine. Let's do this, boss! What? Ei, keren. What the? Se oli siinä. Repeatedly striking things. Kovaa kokee näitä poikkia kyllä nyt. Joo, tätä nyt nämä tästä vielä. Kyllä se sitä oppii olemaan. Hoja! Extraction arrived at mother base. Extraction arrived at mother base. Tell me your things. Tell me your secrets. Kaikki ulos. Joo. Where are your friends? I don't have any friends. What the? Joo, eikä se piisa. That's enough. Mä sinua ottaa kiinni. This isn't the time. This is the time. Give it a rest. Ei onnistu. On niin taitava mies. Saa aavistaa heti mitä Snake meinaa tehdä. No niin, pahvilaatikko. I'm living in the box. Cardboard box. Tääkin on niin hauska kyllä tällä. Vaikka ja mitä tehdä. Mutta niitä mitä kaikkia voi tehdä, niin niihin voi palata myöhemmin uudestaan. Olikohan vielä, jotta ennen kuin mä lähdetään ihan kunnolla jotakin missioitakin tekee. Katsotaan mitä täällä oli. What? Please specify a project. Okei, okay, fine. Missions. Ei kun niin, sä haluat, että mä teen tämä, sen takia sä ei halua ruveta toimia. Kutsutaan kai kompiteri sitten. Lepo vain, lepo miehet. Nyt se varmaankin antaa sitten. Joo, nyt se antaa. Androidia käyttää enempi. Katsotaas... 2.40. Joo, melkein 3 tuntia yhteen putkeen sitten riimut. Kyllä se pikkuhiljaa alkaa olla, sillä ei... tauon paikka. Kyllä mennyt vielä lähettää liikenteisiin, kyllä näin on. Sillä lailla, että... päästään ainakin tänne kopteriin miettimään, mitä seuraavana aletaan tekemään. Meillä varmaan side opseja. Lähdetään, siellä on muutama esimerkiksi tärkeä side option, jonka itse haluaa mahdollisimman äkkiä hoitaa alta pois ja tehdä. Sitten yksi asia Motorbaseissa on unohtu näyttää semmonen ihan hauska yksityiskohta, mutta siihen voidaan vielä palata myöhemmin uudestaan. Mitä kaikkia hauskaa täällä pystyy tekemään, kun tämä on vielä rakennusvaiheessa. So epic. So epic. Se oli tuo pahvilaatikko vähän hauska, että se vaatii niinku useamman tyypin, että sä pystyt sen tekemään. Että montako D-Dog sotilasta tarvitaan yhden pahvilaatikon tekemiseen, niin no 2 olisi riittänyt, mutta mä nyt otin siinä muitakin vielä tarpeeksi porukkaa, että saajaan rankingia ja saajaan rankingia, kun siis saajaan tuota porukkaa lisää ilmatteeksi kerta tavallaan omalta peisiltä, koska ne ei taistele vastaan, niin niitähän voi sinne grindata sen aikaa, että saa alulle kaikki mahdollisen, mitä haluaa ruveta tekemään. Doktaki, jaa, okei. Okay.
Niin siellä on sitten mahdollisuus myöskin ottaa ja nyt tehdä enemmän mitä jos on vaikka kaksi tyyppiä vaan ottanut. Mutta jos olet vaikka viisi tyyppiä ottanut, niin sä pystyt sitten huomattavasti enemmän tekemään erilaisia tarvikkeita. Mitä? I know you haven't been back long, but I've prepared a list of missions for you. Open your iDroid. Joo, täällä ollaan. Viewing mission list. Please select a mission. I've taken the job offers Diamond Dogs has received and made a list of those I want you to consider. Which ones you accept is your call. The objectives of the missions I've added are prisoner rescue, facility sabotage, and high-value target elimination. Probably all a walk in the park for you, but they should help you get back on your feet. I put the mission details on a cassette tape. Se ihan walk in the park on. Decide to accept the mission. Joo, tuo on ihan hauska. GMP for completing missions. And extracting soldiers and prisoners will boost our ranks. Building up Mother Base is the first step to achieving our goal. If that means wet work, so be it. We're gonna have to get our hands dirty. I hope you rested up, because we're not stopping. Not until the pain is gone. It's never gone. The future of Diamond Dogs is in your hands. Yeah. We're counting on you, boss. I got this. Mutta ne, Müller, please, anna minullekin puheenvuoro. Se on ihan hauska, että sä pystyt niinku tuosta kolmiota painamalla ottaa ja kuuntelemaan permissio, jos sä itse haluat. Niin sä pystyt ottaen ja kuuntelemaan semmoisen briefingin, missä käydään missioon liittyviä asioita, mitä tiedetään, niin läpi, mitä on tiedusteltu. Mutta side-opseihin se muistaakseni ei liittynyt, ja sitten kyllä se side-opseissakin saattaa olla muutamia. Ja jos niinku haluaa tiettyjä eventtejä aktivoida, mitä ei muuten pystyisi aktivoimaan, niin nämä keltaisella kirjoitetut on siihen niin kuin tiettyihin eventteihin tärkeitä. Ja näitähän on hyvin paljon niin kuin kuunneltavaa. Hyvin, hyvin, hyvin paljon kuunneltavaa. Ja sillä lailla miettinyt, että mitkä vois olla hyviä lähtökohtia, mitä ei niin kuin pystyisi ehkä keskittymään näihin. Niin vaihtoehtoisesti voisi laittaa side-opsien aikana, kun on liikkumassa vaikka main missionkin aikana, kun on liikkumassa kohti tiettyä paikkaa, missä missio pitää tehdä, sinne on vaikka kilometri matkaa hevosella juostavana tai miten tahansa, niin silloin laittaa samalla kuulumaan taustalle ja itse on hiljaa ja kuuntelee, mutta samalla myöskin in-gameissa liikkuu eteenpäin. Jos ei kerta mitään muuta tapahdu kuin justiinsa juoksemista ja ehkä jotakin kukkien keräämistä, niin sitten voisi ottaa ja samaan aikaan kuunnella. Sen sijaan, että on tässä kopterissa istuu ja kuuntelee, mikä olisi sinällään huomattavasti helpompi, että pystyy keskittymään sitten vuorostaan paljon paremmin. Että näitä kahta voi testata ja sitten kahtoo, että kumpi niistä on semmoinen mielekkäämpi. Mutta ennen kuin niitä alkaa miettimään, että millä tavalla tekisi, niin käydään kahtomassa myöskin development, mitä täällä pystytään tekemään. Koska täällä on ainakin Fatigue NS, oh, Naked Snake. God damn Snake! During Operation Snake Eater MGS3:sta, hei helekkari, niin hienon näköinen myöskin tässä tää camouflage. Mutta tota niin smokeit mä haluan alkaa ihan ekana tekeen ja sorttiin, kiitos, ja sitten Desert Fox. Sitä ei vielä tarvitse laittaa käyttöön, mutta se on siellä kuitenkin valmiina. Ja ihan nostalgian takia voitais yksi kierros ottaa tota Naked Snakeä tosta MGS3:n toi camouflage päälle, miksipä se ei. Se on niin aika helekkarin eppinen. Sen huomaa aika äkkiä, että se ei ole niinku tähän tähän vitosen Snakeille todellakaan suunniteltu se puku. Sen huomaa aika äkkiä. Mutta ei se mitään. Senkin takia, että nostalgia, niin sitä voisi ainakin yhden mission verran käyttää. Voikohan PC-versiossa tehdä custom kasetteja ja modella ainakin veikkaisi. Mä en näistä osaa itse sanoa mitään. Että miten se menisi. Menisikö se justiinsa, että mitä kaikkea pystyy modaamaan, niin tuosta en osaa sanoa. Mission list. Heroes Way. Voitaisiin tämä ainakin tästä vielä kuunnella, ennen kuin lähdetään missiota hoitamaan. Ja sitten muistaisi, että mikä tämä missio on. Hetkinen. Me kuunnellaan, sillähän se selviää. Että onko tämä kuinka nopea hoitaa? It's part of the Soviet Scorched Earth operation aimed at wiping out the gorillas. The target this time is the commander of a Spetsnaz detachment. Tämä. The operation success. People say this guy's responsible for annihilating the Mujahideen at Tsmasi Laman, the Hamid fighters, overnight. He's a tough, experienced commander. Don't underestimate him. The order from my client in the West is to shoot on sight. They want him out of the picture for good. Sorry, boss. This one's purely business. Wet work. A hit on a commanding officer of the Soviet military. Nothing personal. We're only doing this because it gets us one step closer to our goal.
Se on juurikin tämä. Mä muistan aika hyvin, että miten tää pitää mennä, mutta meneekö se sitten hyvin, niin se riippuu ihan siitä, että miten malttaa ottaa ja tutkia asioita, että miten tekee. Ja mä itse tykkään vuorostaa niin kuin täältä mahdollisimman pohjoisesta lähteä liikkeelle. Luulen, että helposti PC:llä voi tyyliin vaihtaa kasettien tiedostot eriks, mut pitää nimet samana. Niinpä. Mä en oo tosta itekään varma, mutta PC-porttaus myöskin olisi erittäin herkullinen omista, myönnetään. Ja toivottavasti se tulee johonkin alennukseen tässä kohtaisessa tiimissä. Select character, Tiger Strapin tilalle tuo. Damn son, tuo on niin hieno. Jep. Sitten equipment, support weapons. Eikö mä en sitä vielä tehnyt? Aivan. Olisin laittanut C4, mutta kun mä en sitä vielä tehnyt. Oh fuck. No, sen kerkii. Sitten tännehän meillä ei oo vissiin mitään. Joo, ei oo mitään. Commons mission ja illalla lähetään. Hui! Illalla lähetään liikenteeseen. Muuta ei tarvi itse tuosta murehtia ja miettiä, että mitäs tarvitte. Ja nimenomaan pohjoisesta itse tykkää tulla. Siellä on aika selkeä semmonen suora reitti, mistä nopeasti pääsee. Vaikkakin siinä on enämpi porukkaa. Tai se vähän riippuu. Riippuu, että miten RNG tapahtuu, että onko siellä kuinka paljon porukkaa vai ei. Mutta kaksi yleensä tulee, sitten kun pääsee sitä kenttää tarkemmin kahtomaan, että missä me liikutaan. Niin kaksi yleensä tulee sillä lailla patrollina. Liikkuu siellä maan rajassa. Ja yksi on sitten vuorostaan semmosessa... Mikähän se nyt on? No yhdenlaisessa tornissa kuitenkin. Ja jos tää on juurikin se, miksi mä tätä luulen. Onkohan tämä nyt se? Kyllä täältä kautta oli, joo. Myöskin täältä kautta sai yhden side-objektiven hoidettua, jos löytää yhden semmosen tietyn kukaan, mikä pitää kerätä. Niin siitäkin saa vähän sen lisää GMPtä. Mutta niitä side-missioita voi tarkemmin sitten tehdä, jos haluaa, niin joku toinen kerta. Joo, kukkia kotiin ja pojille, noin rehuja sinne ikkunalaualle. Mitä? Musta justiinsa viuhahtaja menettää vissiin silmässä Virtuous Missionin aikana vissiin siinä, kun se siltahan jo oisko ollut kuitenkin ekan tai toisen mission välillä. Joo, pitää itsekin miettiä, että kenelle näitä kukkia pojille kukkia kotiin, että jotakin en tiedä. Pitää laittaa tuota niin rehuja ikkunanlauvalle. Justiinsa tulossa pääsiä ne etiin. Kentäs siis? Mutta niin, muistasinkohan mä suurin piirtein, että missä se oli. Ja missä täällä oli... Niinkö se on just tämä. Mutta siis se ei kerro noita side-opseja ennen kuin sä niitä löydät. Joten plus minus nolla tällä hetkellä. Mutta yksi semmonen side-opsi tänne aavikolle liittyy, että löytää semmoseen haoma kukan. Näin aika meh. Mutta sitten taas... Joo, kyllä. Muistaakseni niistä olisi saanut sitä lisää GMPtä, ja tämäkin on suht nopea mennä, kun muistaa vaan järjestyksen, että missä pitää mennä. Ja on aika varma tämmöistä. Ja katsotaan, miten käy. Ja nimenomaan nyt, jos alkaa tulla restartteja checkpointeista, niin se meinaa juurikin sitä, että itse haluaa opetella jälleen kerran pitämään taidot kasassa sen suhteen, että miten mennään stealth-tyylillä missiot läpi. Se on tuolla. Ja miten steltisti pääsee missiot läpi, mutta jos tulee checkpointista, niin sitten tulee. Koska nyt... pyrin siihen viimeiseen asti, että menen hitaasti, rauhallisesti, kuuntelemalla, katsomalla. Ja sillä lailla, että mä en ota tyyppejä hengiltä. Muutako justiinsa välttämätön pakon edessä. Ja niitähän välttämätön pakon edessä olevia tilanteita ei tule, jos onnistuu rauhassa etenemään.
He has a Spetsnaz recon detail with him. Keep your guard up. Just out. Siellä tornissa. Tätä sillan alta. Ja sitten pitäis yksi tyyppi tulla ihan kohta vastaan. Siellä sä oot, okei. Okay. Sitten pois. Otapas kahtoo, että vieläkö muistuttaa, miten äijän käy. Sitten kuunnella, että missä se toinen menne. Kuulostaa siltä, että menee kerrankin tällai pausioruutu äkkiä, että mä kerkeen lukee. Please, mistä? Tuolta. Hoo! Leipä on leipä. Coffee break, get all the kids. Hieno kossi-idea. Kyllä mä olen tätä samaa ajatellut. Kuulostaa siltä, että se kyseinen toinen tyyppi on jossakin huomattavasti kauempana, koska sitä ei täällä kuulu missään hiippailemassa. Mä voin. Ei kun et sä kuule tänne asti tuota. Kai opsi muuten vielä. Kyllä se vielä toimii, siinä ei mitään probleema. Eiku hetkinen, come on, please. Meni hetkeksi aikaa napit sekaisin, please. Missä sä oot siellä? Menes tuonne päin. Joo, entä tuo pusikka? Go on, mate. Mene, mene. No mene nyt hyvänen aika, mies. No, saatava sinut menemään. Go! Ota ne nappikuulokkeet pois ja liikuta sitä ahterias. Please, kato nyt, kun täällä sattaa näitä. Et sä voi olla tota niin joku diikoi jo nyt. Se voi vielä olla diikoi. Voiko muka? Sinä et ole diikoi. Miksi sä et liiku? Liiku! Huomenta! Ei ole niin kaukana. Tänne näin. Tänne näin. Tutu. Tutu. Tutu nyt perhana! Hyvä. Tänne näin. Tänne pusikko. Täällä on tarpeeksi pimiä. Come on, please! Pikkasen vielä, mies. Joo. Missä on sinun kaverisi, joka täällä välillä käy? Älä tuijaa silmiin nytte. Tuijaa muualle, please. Tuijaa muualle! Kiitos. Mennään tänne tuota niin juttelee mukavia. Okei, me sinua ymmärretäkään. Tai se on niin justiis. Siihen paikkaan seis. Tarkistetaan. Don't understand him, eh? Ösh. Justenkö melkein sammuin näitä? The main principle of intelligence work is intel gathering. But that's a problem if you don't speak the enemy's language. We need a staff member with the interpreter skill to do a simultaneous interpretation. Please, whew. Cosplay. Mitä? Et hän haluaa niitä yhtään lisää. Halusin tai ei, niin tähän kyllä kun innostui hostakin tekemään, niin sehän sitten myös on, että innostui sitäkin tekemään. Tuijaa pois muualle! Mä oon justiin etenemässä. Yes. Pääsen etenemään kerta. Mene, Snake, please, mate. Come on, supersotilas, mene! Mene! Ei oo aikaa jää, kun pääsen kerta just tänne piiloon. Täältä ylhäältä kahtoon, niin come on, please, mate. Come on. Missä sinun pääsi on? Sinun pääsi on siellä suunna. Tuosta pikkasen vielä ylemmäs. Ei tänne mennä. Goddammit, en tii. Kyllä se osuu lamppuun. Haa.
Okei. Joo. Sitten liikkuu vähän eteenpäin nopeampaa. Sitten seuraava tyyppi, mikä pitäisi päästä ampumaan, on tässä myöskin ihan jossain lähellä patrollia, mutta missä sä teet patrollia? Nää sä korjaat lujäkkiä, okei, tätä mä en muistanutkaan. Well, fuck. Voi että, kun olisi snipumilla trankkulaiset, että teitä nukkumaan, mutta kun ei ole vielä. Se on ihan mukava haaste. Voisitko kävellä vähän nopeampaa? Koska sinä oot ainut, joka mun pitää sieltä ottaa, ja sitten mä pääsen tuosta alta hiippailemaan sisällä. Mä oisin olettanut, että ne pysyy hyvin pitkään ne rikki. Noi lamput, mutta kun ne ei pysynytkään kovin pitkään rikki. Okei, nyt sä oot siellä. Joo, kerkiä. Seuraavaksi Riku ja Prompto houkuttelis molemmat, mutta toisaalta Sans ja Nair on jo vuoden listalla. Okei. Tule vain tänne päin mies. Vähän matkaa vielä tänne päin. Hyvä. That's a good lad. Hetkinen. What? Did I miss? Voi ei. No ei se mitään. Ehkä se vähän se sattuu osua, vaan osuiko se johonkin muuhun. Ding, ding. Yes. Samaa mieltä kuule mies. Äkkiä nuku, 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 nuku. Minä otan tänne nämä. Those materials have already been processed. It may not be much, but we can use them straight away if you bring them back to base. Joo, joo. Kyllä, kyllä. It's in America. Joo, kyllä. Mä oon vähän aikaa uhkarokke. Vaihtoehtoisesti mä tämän tyypin jättäisin tuohon ja hyvin nopeasti kävisin hakemassa tavarat, mitä tarvitsen. Mutta ehkä mä kokeilen tätä, kun tulee joku. Ei oo. Okei, let's try. Onko tämä huono idea? Okei, se ei ole huono idea. Koska se houkuttelee jonkun toisen tänne. You gotta extract him. Please! Where the fuck are you going? Se lähti! Sitä ei kiinnostanut. What the fuck this noise? Onks sä täältä mukaan? Tää sä niinku lähit tekkeen. Hää? What are you doing? Sinä katsoit minua suoraan kohti ja sitten päätit lähteä pois, enkä ihan onnistunut siinä, mitä halusin tehdä. Mihin sä niinku tyyppi lähit? Mitä? Haa? Okei. Okay. No, ihan miten vaan. Voisitteko tulla pois sieltä kämpästä?